Morjesta. Tässä näin mietiskeli, kun ei ole minkäänlaista tämmöistä isompaa kuljetuslaukkua tullut hankittua tuohon mönkiään, niin yleensä nuo tarpeet, mitä on, niin kulkee repussa, että ehkä vähän evästä ja mahdollisesti takkia, toiset hanskat ja sen semmoista pientä tavaraa, niin ajattelin, että siihen joku pienempi kuljetuslaatikko rakennella, niin minulla on tässä hankittu nyt sitä varten joitain osia, että minulla on tuossa noin tuommoista muovista ilmastointikanavaa, sitten on tuommoisia korkkeja ja on vähän tuommoisia kiinnityslenkkejä tuolla, niin katsotaanhan, jos näistä saisi askarreltua siihen jotakin sitten noihin käyttötarpeisiin sopivaa. Tästä jos tällä äkkiseltään kattoo, niin tuommoinen 60 senttiä voisi olla ihan sopiva mitta. Me teen tuohon kannen vaan toiseen päähän, niin sellainen teet käsi ylettää ja sitten toisaalta, että siinä on riittävästi tilaa, mutta ei yhtään liian iso sitten kuitenkaan ole tarkoitus tuosta tehdä. Niin lähti tuo ulompi kehä pois, että se on sama tulppa sattuu niin kuin 160 ja 120 putkeen, niin otin tuon 160 pois siitä. Se putki on 160 halka sieltä, niin minulla on tässä tällaista solukumitiiviste nauhaa, se on niin kuin tarrapinnalla. Niin tämän kun liimailee tuohon ympärille, niin siitä tulee justiinsa napakka tuohon, niin ei mene sitten vesi sisään ja tulee semmoinen hyvä tulppa siitä. No niin, tiiviste paikallaan, niin testataanhan miten se siihen sopii. Sehän on just ihan niin kuin olisi siihen tehty. Hyvä, onnistu. Mulla olisi nyt tulppa siinä molemmissa päissä, niin laitetaanhan tuo toinen puoli kiinni. Vetästään ihan ruuilla se kiinni. Toiseen päähän pitäisi tehdä sitten jonkunnäköinen luukku, mitä olisi näppärä käyttää.
semmonen siitä tuli. Nyt tehdään tähän näin semmonen, miten sen saa kiinni tähän tarakkaan näppärästi. Niin. Voisi tuohon laittaa tommosen niinku kantolenkin, niin sitten me olisi taas reppu selässä tai olalla. Mut yritetään nyt sötöstellä se tuohon tarakkaan vielä sellainen, että siihen joku semmonen pikakiinnityssysteemi kanssa. Niin mä ajattelin tehdä sen noin samalla kumirenksuilla, niin sen voisit ottaa tai jättää mukaan, miten kullokin sitten tarviaa. Niin. No niin, siinä olisi remmit paikalla. Silpastaa tosta ylimääräiset pois. Kyllä sinne takki mahtuu hyvin ja eväät saa kyytiin ja sen semmoista. Ja sitten jos se ei tarvii, niin se voi tosta, kun se on näillä tommosia sidontalenkeillä, niin sen saa kyllä helposti äkkiä irti tosta. No niin, testataanhan vähän miten tää pelittää. Laitetaan rukkaset kyytiin. Joo, kyllähän siitä ihan tukeva tuntune tuli, että se säilyy nyt kuivana, niin voi heittää takin ja eväät ja mitä vaan tonne kyytiin, niin ei mitään, kiitos kun katsoit videon ja jos tykkäsit, niin paina yläpeukkuun ja nyt alkaa olla sen verran lähellä tuo 1000 tilaajaa, vai liekö mennyt yli, kun tää video tulee julki, niin tilaa ihmeessä kanava, jos et ole vielä tilannut ja palataanhan taas seuraavien videoilla seuraavien projektien merkeissä, niin morjesta.